Ja sitten tavallaan, jos sä niin näet sun kaverin, sä oot menossa sen luo, sä oot silleen, että se tekee jotain, sä haluat kysyä, että hei, niin kuin, että mitä sä teet? Sä tällainen kävelet sen luo. Sä kysyt siltä ATM. Tällainen todella sometyyliin. Ja sitten, tää on tämmönen niin kuin lissujen suosikki. Kun ne kävelee luokkaan, ne tulee ehkä myöhässä. Niillä on jotain uutta, ne haluaa esitellä. Sitten ne tekee tällainen. Ne pyllistää ja sitten on silleen, uudet kengät. Mut joo, siis aiheesta toiseen. Kauhean moni ei tiedä, että mä oon puoliksi thaimaalainen. Siis no, mä meikkaan niin paljon, eihän musta nyt näe minkä maalainen, onko mä edes ihminen. Mutta tää on tosiaan hyvin pimeän osa ihmisiltä, sitä aina kysellään tosi paljon, todella paljon. Mutta se ehkä johtuu siitä, että mä oon tosi suomalainen pohjimmiltani. Siis mä mökötän hiljaa, mä katon aina oven siitä silmästä, että onko rappukäytävä tyhjä. Ja jos hississä on joku, niin mä mieluummin menen rappusiin, se on mun valittu liikuntamuoto. Että mä välttelen ihmisiä rappusissa. Ja näin, mä ehkä joskus hakkaan jonkun nakkikioskilla. Mut tylin ainoa asia, mistä huomaa, että mä oon thaimaalainen, on se, että mun todistuksen ainoa 10 tuli käsitöistä. Joo. Mut sitten, tiedätkö, kun aasialaiset on tosi sellaisia, ne pysyy tosi helposti sillai solakoina, laihoina. Siis mä en tiedä, mitä mä oon tehnyt edellisessä elämässä. Nyt mulle ei todellakaan siunattu näitä geenejä. Siis mä venyn ja paukun, mä vedän yhden tikkarin ja sit mä oon 5 kiloa lihavampi. Kiitos näistä geeneistä, äiti. Mutta siis senhän takia mä urheilen. Kuinka moni teistä urheilee? Okei, siellä on ihan hyvin käsi. Muistakaa siis, että Netflix-maraton ei ole urheilu. Joku on siellä silleen, joo, mä vedin tommosen puolimaratonista, kun kysyy, että no, mitäs teet ja missä? Sitten se on silleen, no, mä olin tossa sängyllä, kun tuli Orange is the New Blackin 3. kausi ulos. Joo, ei toimi. Niin mä tosiaan urheilen. Mä käyn salilla. Se ei varmaan näy, mutta käynpähän siellä silti. Mun lempimasina on tosiaan se, missä on niitä proteiinipatukoita. Mut siis, tiedättekö, kun käy salilla? Ja sit kun ilmoittaa yhtään kellekään, että joo, mä käyn salille. En mä niinku ilmoita siitä sillä lailla aktiivisesti, mutta jos joku kysyy, mä sanon, että mä käyn salille. Niin sit sieltä tulee aina kysymys, että montako leukaa sä saat? Sitten mä katon niitä kysyjiä sillä lailla, että 2. Mut joo. Sitten niin joo. Aasialaisista tuli sen mieleen, kun kiinalaiset on ehkä sellaista niinku huippuluokan aasialaisuutta. Siis mä en taju, miten ne niinku onnistuu kaikessa. Tiedätkö, kun sä itse kuvittelet, että sä oot tosi hyvä jossain yhdessä asiassa. Sit siellä on joku 1-vuotias kiinalainen, joka tekee se 5 kertaa paremmin. Mä en taju miten. Mutta okei, mä tiedän, koska vitsi ne kouluttaa niitä pentuja ihan sikana. Siis siellä on hirveät suorituspaineet. Et sieltä tulee joku suoraan kohdusta ulos, se heitetään heti olympialeirille. Se oppii tekemään spagaatia ennen kuin se oppii kävelee. Mä oon melkein kateellinen, mutta toisaalta en. Mut joo. Sitten, siis